En tiedä yhtään kauanko akku kestää, mutta ajattelin laittaa kamera kuitenkin päälle. Eli täällä on minus 26, eli 26 astetta pakkasta. Ja mä vielä ajattelin lähteä yhdelle kiesille. Eli ajan vielä kerran rukan ympärysreitin, se on noin 20 kilsaa. Menin sitä vähän lyhyempää reittiä tässä. Ajattelin, että tää on niin hauskaa vielä, niin käyn nyt kokeilemaan, että miten tää nyt vielä taittuu täällä. Tosiaan tässä kyseisessä Polariksessa on jo LED-valot. Ja nää on yllättävän tehokkaat. Ja näissä on kans hyvä ominaisuus. Ja se on se, että ne ei mene jäähän. Vaikka sitä luulisi, että LED menisi jäähän, kun ei se paljon lämpiä, mutta ei näissä ole kyllä ollut mitään ongelmaa. Raskasta hommaa totta kai. Mut hauskaa silti. Aika moista.